Tämmöstä tämä on. Päivä ja tervetuloa taas seuraamaan pitkittynyttä mopo-ikkää. Tällä kertaa valetaan lisää sylintereitä ja sorvataan ja hoonataan ne. Ja kokeillaan myös eräästä muutosta, minkä pitäisi jälleen kerran vaikuttaa. Lopussa käy hienosti. No niin, ja nyt olisi tarkoitus valaa loput pytyt. Ja täällä mulla on nyt raudat valmiina molempiin. Toiseen tulee tämmönen pala ompelukonetta ja sitten tulee tämmönen stakee kutosen pytty. Nämä on hirveitä. Näitä kaapan pyttyjä näitä ei saa olla. Katsotaanpa vertailu, että kuinka surkeat aukot tuossa on. Hirviästi on tuota sylinteriseinää tuolla. Sitten on tämä minun. Siellä ei mitään muuta olekaan kuin aukkua melkein. Tai en mä tiedä onko tää stakee kutosen pytty, mutta ainakin tämä on Derbistä. Derbihän se on minaarilimiehen pahin vihollinen. Ja eihän tämä mahu tänne puokkaaseen, niin pitää vähän rälläköjä sitä. Moni on sanonut, että laita Derbin koneen ja Derbin pytty, mutta minä sanon, että Derbin pytylle annetaan moukari. Nyt kun tähän ekkaan muottiin tuli näin huono tää pinta, niin se johtui siitä vuokaspreistä, mitä mä olin laittanut siihen. Ja sitten mä olin unohtanut puhaltaa irtohiekat pois sieltä pohjalta. Mutta näihin mä en nyt laittanut sitä vuokaspreitä, niin mä luulen, että näihin pitäisi tulla heti parempi pinta. Ja laitetaan kokeeksi tähän toiseen vielä grafiittijauhetta. Katsotaan, että tekeekö tää erua siihen pinnanlaatuun. Periaatteessa luulisi, että tää tekee.
No niin, eli nyt Mannerheim ja Ryti pääsi onnellisesti maailmaan, mutta Kekkoselle kävi heikommin. Eli se oli liian kylmää se rauta. Mä otin sen liian aikaisin pois. Näin käy, kun ei ole lämpömittaria ja koittaa mutulla kattua. Sitten kun mä valloin tämän, niin mä varmistin, että se oli varmasti kauan siellä uunissa. Ja sitten mä huomasin, että se näkee selvästi, että milloin se on kuumaa. Siinä kun mä valloin tämän, niin se kuono oli hirveän tahkia ja se oli vaikea saada pois sieltä. Mutta sitten kun se oli kuuma, niin se lähti tosi helposti pois. Ja nyt on ehkä kohtalo oikku, että tämä oli just se pytty, missä ei ole niitä koukkuja. Eli nyt ei vielä päästä selvittämään sitä. Mutta kyllä se on niin periaatteen kysymys se koukku, että pitää selvittää, että oliko se Thieli oikeasti kapteeni koukku. Ja kaikki on kiinni siitä. Jos tästä ei muuta hyötyä on, niin tästä näkee ainakin osviittaa, että miten se lähtee valumaan sinne muottiin. Sekin on periaatteessa ihan tärkeää tietoa. Ryti onnistui myös hyvin. Siinä ei ollut mitään valuvikoja, mutta pinta ei ole oikeastaan parempi. Jotenkin se on erinäköinen, mutta silti aika karhia. Ja siinä oli se grafiittijauhe. Ei tainnut vaikuttaa. Eli nyt kun mä oon saanut hirvittävällä vaivalla valettua nämä presidenttipytyt, niin nythän nämä pitäisi tietenkin koneistaa ja hoonata ja porata reikiä ja sitten asentaa tuonne. Mutta mä en pysty tekemään sitä ihan vielä, kuten tavallista, niin täällä on siltikin vielä jäljellä pari kysymysmerkkiä tämän vanhan pytyn kanssa. Eli joskus viime vuoden puolella mä kokeilin tehdä sen kampikammion täyttämisen, koska se oli yksi semmoinen juttu, joka joidenkin mielestä pitää olla kohdillaan, että tehoja lähtee. Ja sitten sen oli muutenkin myös se legenda siitä, että laitetaan männän alle korkkia, niin se lisää tehoja. Mutta kuinka ollakaan, kun mä testasin sen, niin sehän ei auttanut yhtikäs mitään. Mä siis täytin 50 kuutiota sitä kampikammiota, ja ainut mitä siinä tapahtui oli, että keskialueelta lähti ihan selvästi tehoja. Ja siihen liittyy nyt se kampikammion puristussuhe, mikä oli ensin tässä 1,19. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin täyttänyt sitä, niin se oli 1,23. Ja sitten sillä kivipikeriformilla on semmoinen jonkinlainen ohjesääntö, että sen pitäisi olla 1,3, että se olisi niin optimaalinen tämmöiseen läppämoottoriin. Ja sitten mä kävin siellä raportoimassa, että näin teki ja eipä vaikuttanut. Mutta sitten siltä vastattiin, että se johtuu siitä, että kun mä en laittanut sitä vielä sinne 1,3, että se oli niin aivan liian kaukana vielä siitä. Ja kuulemma sekin, että vaikka se ei aluksi näyttänyt edes auttavan, niin se kuulemma sitten saattaisi kuitenkin auttaa, kun se on kunnolla täytetty. Ja minä toki epäilen sitä, koska minusta se on aika päiväselvä, että jos mä työnnän sinne 50 kuutiota tavaraa ja oikeastaan mitään positiivista ei tapahdu, niin miten sitä voisi sitten tapahtua, jos sitä työntää lisää. Mutta minähän nyt voi jättää tämmöistä kiviä kääntämättä, kun se on sitten ärsyttävää, kun siitä sitten voi spekuloida. Ja tietenkinhän minun pitää saada olla oikeassa, niin nyt mun pitää sekin kokeilla. Mä tein vielä lopun täytö sinne ja sitten todeta, että se ei vaikuta mitään. Mä annan taas etukäteisarvio, että tuskinpa vaikuttaa. Joten sitten mä voin servata sillä foorumilla, että eipä se ole se 1,3 mikään optimiluku. Ja nyt tehdään sitä kampikammiota ei oikeasti pysty enää täyttämään mitenkään laittamalla sinne lisää tavaraa. Se on oikeasti jo ihan täynnä, mitä sinne järkevästi mahtuu, mitään palikoita. Mutta tässä on kuitenkin yksi konsti. Nyt kun mulla on tässä pyty alla tää korotuslevy, niin tämä luultavasti jonkun verran nostaa sitä tilaavuutta siellä. Ja sitten mä oon ostanut tämmösen parikitin männän, mikä menee sellaiseen Metrakitin sylinterisarjaan. Ja tämän männän pitäisi olla 4 milliä matalempi kuin se, mikä mulla on tuolla. Mulla on siellä semmonen vakiotyyppinen mäntä, missä on 28 milliä puristuskorkeus ja tässä se on 24. Eli laitetaan tämä mäntä sinne ja sitten mä ohennan tätä adapterilevyä 4 milliä. Tai no ei ehkä ihan 4 milliä, kun sitten ne pultit ei taho enää mahtua sinne. Mutta mä ohennan pikkusen tästä pytylevystä ja sitten tästä adapterilevystä. Ja nyt mä oon vähän epäilyttä, että sitä ei siltikään saa sitä puristussuhetta sinne 1,3.
Mutta siinäkin tulee nyt sitten yksi oheisongelma. Eli nyt kun mulla on tuolla vanha mäntä, jolla on ajettu pari vuotta ja testailtu pari vuotta täällä, niin siinä on se männänrengas kulunut. Ja sitten jos mä laitan uuden männän, niin tässähän on uusi männänrengas, niin se saattaa vaikuttaa jotakin. Yleensä se uusi männänrengas aina antaa pikkusen lisää tehoja. Niin nyt mun pitää ekana kokeilla vaihtaa pelkkä männänrengas siihen vanhaan mäntään. Kokeilla katsoa vaikuttaako se mitään. Ja sitten voidaan vaihtaa tää matalampi mäntä. No niin, ja sittenhän mulla oli tässä myös se kuivakytkifarssi silloin. Eli sen kuivakytkimen olisi pitänyt joidenkin puheiden mukaan antaa jopa hepaan lisää tehoa, mutta kävi taas ne perinteiset softajat, että sehän ei antanut mitään lisää tehoa, vaan se menetti jonkun 0,3. Tässä oli siis tehoennätys tähän minun penkkiin 12,8 ja sitten se sillä kuivakytkimellä ei päässyt ennen kuin johonkin 12,4. Ja nyt mä oon vaihtanut tämän märkäkytkimen takaisin, kun mä halusin kokeilla, että tuleeko ne tehot takaisin, että jos se olisi johtunut jostain muusta. Ja tuolla on nyt se tulos ja nyt minulla on kerrankin hyviä uutisia. Eli hyvät katsojat, nyt on tullut taas uusi ennätys. Eli kun laittoi sen märkäkytkimen takaisin, niin sehän rykäsi 13,1. Ja edellisen kerran sillä märkäkytkimellä oli 12,8. Tuossa nyt lukee väärin, että kuivakytki. Eli tehot palasi yllättäen ja tuli vielä hieman ekstraa. Sillä välin kun mä tekin näitä pyttymotteja ja valloin näitä, niin tää mopo ehti levätä jonkun pari kuukautta tossa. Niin se on nyt näköjään kerännyt voimia. Harmi kun en kuvannut, kun kyllä pääsi riemun naarua, kun se veti yli 13. Eli nyt nostetaan taas tätä tehotaulun merkkiä. Ja nyt niille, jotka ei tiedä, niin tämä mun tehotaulu on nyt semmonen standardi, että tuo mun oma penkki näyttää noin 1 hepaa vähemmän, mitä se vauhtipäiväpenkki. Ja minä nyt pidän sitä vauhtipäiväpenkkiä totuuskoneena. Siinä on täysin todellinen teholukema, niin tämä vastaa nyt sitä. Ja tämä mun jaotus on kyllä nyt aika epäonnistunut. Ei voi pistää kuin sentti ylöspäin. Mutta eiköhän se on nyt kuitenkin 14. Ja kyllä nyt sikaarilaatikko pamahtaa auki heti tähän videon alkuun. Ei ole kyllä kuin 2 jäljellä. Pitäis käydä ulkomailta hakkeen lisää, josta saa tulee vielä seuraavia läpimurtoja. Tuskinpa tulee. On tämä vaan hämmästyttävä keissi. Se oli täällä. Täältä ensin lähettiin ja sitten tässä 9 kohdalla tilanne näytti hetken aikaa jo täysin toivottomalta. Mutta kuitenkin irtos 14 nyt. Tulevaisuus on niin kirkas, että siksi pitää olla nämä lasit. Mutta sitten jos tää Mannerheimin pytty naakasee 20, niin silloin ei kyllä riitä enää sikaarikkoa. No niin, ja mistähän tää 14 nyt sitten yhtäkkiä tuli? Eli siinä tuli niinkö 0,3 heppaa tyhjästä lisää. Ja tämä mopo siis vaan seisoi tässä 2 kuukautta. Siinä oli se kuivakytki ja mä joku pari tuntia sitten vaihtoin tuo märkäkytkimeen. Mutta mä tekin 2 juttua. Rengas oli vähän tyhjä, niin mä laitoin 3 paaria painetta renkaaseen ja sitten rasvasin ketjut. Että tällä haavaa näyttää siltä, että muuta selitystä ei oo. Mutta mä oon vähän väliä täytellyt tuota rengasta. Ei se ole minusta missään vaiheessa ollut ihan tyhjä. Ja silloinkin kun mä huomasin sen, että sillä kuivakytkimellä lähti tehua, niin se oli silloinkin saman päivän aikana tehty se koe, että mulla oli ensin tää märkäkytki. Mutta olisiko se sitten ollut tuo ketjun rasvas ja
Ja aikaisemmin tässä renkaassa oli varmaan 2 paaria, tai ehkä jopa 1,5, mikä ei siis ole tosiaankaan vielä tyhjä. Mutta nyt kun mä laittoin 3, niin ehkä se sen verran vaikuttaa. Mutta nyt mä huomasin, että tonne pyttyyn on tullut uusi jälki. Tuossa on nyt tommonen viiru. Ja siihen mäntään on kans tullut jälki. Tuossa on männässä ja se niin huolestuttava jälki tuossa. Ja se on varmaan tuo pakoakon välisiltä. Se on alkanut ottaa niin paljon lämpöä. Jossain vaiheessahan kun tehot kasvaa riittävästi, niin alkaa tulee lämpöongelmia. Tuo nyt ehkä vaatii, että tuota välisiltaa pitää hiua vähän matalemmaksi. Nyt tehdään erittäin ammattimainen huolto-operaatio ja hiotaan siihen vähän lisää välyystä. Tämä ei pitäisi olla mitenkään tarkka operaatio. No niin, herra Mäntä. Saatte nyt vielä hetkeksi uuden renkaan, mutta teidän pitäisi kestää vielä muutama vetäisy. En kestä enää. Päästäkää minut pois. Kyllä sinä nyt vielä kestät. Rykäsepä tällä uudella renkalla nyt vielä 14,3, niin silloin pääsee kyllä kunniaa paikalle tämä. No niin, nyt tässä on kasattu ja siellä on uusi männänrengas. Puristukset on erittäinkin hyvät. Ja nyt perinteinen kysymys. Vaikuttaa. Silloin kun nuorempana ajoi liikennemopolla ja ajoi sen 5000 kilsaa, niin se surkia ilmajäähdytteisen skootterin mäntä, kiinalainen mäntä, niin se väljistyi niin kuin mikään ja se ei sitten lopussa oikein tahtonut enää lähteä kuumana käyntiin. Sitten kun vaihtoi uuden männän, niin kyllähän se tehoero oli ihan huomattava. Mutta nyt tässä, kun se vanhakaan männänrengas ei ollut kovin väliä, niin, tai ei ollut mitenkään niin urilla. Sen näkee aina siitä, että onko se kirkas se männänrengas. Jos siinä on uria, niin silloin se on huono. Tai jos se katkosväliys on kulunut liian isoksi. Mutta eipä siinä ollut sanomista siinä vanhassakaan. Että veikkaanpa, että ei vaikuta. Oisko 0,1? Jos nyt tulee 13,2 tai 13,3, niin silloin se vaikuttaa. No niin, ja kuinkas kävi? Tässä oli se vanha männänrenkaan ennätys 13,1. Ja tässä se kone oli aivan kylmä. Sehän tietenkin taas hyytyy, kun se kuumenee. Ja nyt oli uudella männänrenkaalla ensimmäinen. Eli kyllähän se on parempi. 13,2. Jee, joku asia vaikutti. Mutta oikeasti se ero on varmaan vieläkin isompi, koska siinä kun mä sisään ajoin sitä, niin se ehti lämmetä ihan hyvin. Ja nyt jos vertaa kuuman koneen vetoja, niin tuossa on 0,2 seppää eroa. Tässä on vanhan männänrenkaan 5 veto ja
uuden renkaan kolmas veto. No, en tiedä. Mutta eiköhän se sen 0,2 heppaa auttanut. Pitäisi jotenkin vakioida tuo lämpötila, kun se vaikuttaa niin paljon tähän. Nyt se hyytyy tämän verran. Puoli heppaa hyytyy. Ja seuraavaksi aletaankin koneistamaan noita uusia sylintereitä. Tässä sylinterin porrauksessa on aikaisemmin ollut ongelmia, kun tuon pienen sorvin jäykkyys ei taho riittää, niin sillä on sitten tosi hankala ottaa semmosia ohuita lastuja. Mutta nyt mä keksin keino siihen. Mä terotin timanttiviilalla tuon teräpalan tuosta. Kun se on normaalisti tarkoitettu iso sorvi, niin se ei ole oikeastaan kovin terävä. Mutta sitten kun se oli terotettu teräväksi, niin sillä sai otettua ohuita lastuja ja tuli paljon parempi jälki. No niin, eli nyt mä oon hiekka puhaltanut näistä pyttyistä nämä kanavat. Ja nyt olisi tarkoitus hoonata nämä. Ja tässä mä oon tätä Mannerheimia jo hoonoillut. Mulla on tässä nyt tämmönen hieno hoonaussetuuppi. Tässä on siis se hoonaustyökalu, mitä pyöritetään tuolla sylinterin sisällä. Tämä on niin sanottu Intia-hooni. Näitä saa IP:stä tilattua jostain Intiasta. Ja sitten mulla on täällä hoonausöljyä, mikä on vain polttoöljy ja moottoriöljysekoitusta. Ja sitten mulla oli tämmönen polttoaineen ruiskutuspumppu, mikä kierrätti tuota öljyä. Sitä varten on tuo akku. Mutta tuo pumppu on mennyt rikki. Tietenkin kun siellä kiertää sitä moskaa, niin sehän meni rikki. Mutta nyt mä vaan tuolla kannolla aina välillä kaajan tuohon tuota öljyä. Se öljy tarvitaan siksi, että nuo hoonikivet ei mene tukkoon ja ettei ne kuluu niin nopeasti. Ja sitten mulla on tässä tämmöiset karkeat kivet ja tuossa on kiinni hienommat kivet. Niin ekana pitäisi näillä karkeilla kivillä vettää se niin melkein siihen lopulliseen mittaan. Ja sitten viimeinen 100-osa milli noilla hienoilla kivillä. Mutta nyt nämä mun karkeat kivet on melkein loppuun kulunut. Niin mä oon koottanut tämmöstä, että mä laitoin vaan hiomapaperin tuohon ympärille. Jossain missä liet haimaalaisten moottorikonneistusvideossa ne käyttää tätä hiomapaperia niissä huoneissa. Ja mä sitä tähän jo kokeilin ja se tuntui toimivan ihan hyvin. Niin pitää tulla hiomapaperilla vettää alakuun. Ja sitten sen jälkeen mä huonosin pikkusen näillä karkeilla kivillä. Kun tuolla hiomapaperilla oli aika hankala hallita sitä mittaa, että se ei mene liian isoksi jostain kohdasta. Mannerheimi olisi nyt oikeastaan valaamis. Joten nyt huonotaan tämä ryti. No niin, ja kuinka insinööri nyt hoonaa tuo sylinterin oikea mitta? Eli nyt tämä pitää saada sillä, että tämä männän paksuin kohta on tällä alhaalla. Ja sitten tämä sylinterin reikä pitää olla semmoisen 0,06 milliä isompi, mitä se tämä männän koko. Ja tämmöiseen valurautapyttyyn 0,05 on liian vähän. Se saattaa leikata helposti kiinni. Niin nyt mä koitan tähän hoonata semmoisen 6-7 sadasosaa. Ja sitten mulla on tässä kiinalainen mikrometri ja sitten tämmönen heittokello. Ilman kiinalaisia näistäkään hommista ei tulisi mitään, kun mittalaitteet olisi muuten aivan liian kalliita tai niitä ei saisi mistään. Ja nyt mä mittaan tämän männän tällä mikrometrillä. Ja tuo on nyt 40,25 tai 26. No se vähän taas riippuu, että mistä kohti mittaa. Ja sitten mä mittaan tämän samaan väliin tällä heittokellolla. Ja sitten täältä väännän tämän 0.
Se pitää tällainen hakia tuo nollakohta. No se on jo siinä. Ja sitten mitataan, että paljonko pitää hoonata. Eli tää on niinku 700 pienempi mitä tuo mäntä. Eli mun pitää hoonata se 7 ja sitten siihen päälle vielä 7 lisää. Niin sitten siinä pitäisi olla se sopiva välyys. Ja sitten jos mittaa eri kohdasta tätä pyttyä täältä alhaalta, niin täältä se on eri kokoona. Täältä se on jonkun 4 sotkua pienempi, koska kiinalainen sorvi. Niin tää on erittäin hankala homma. Se pitää aina vähän hoonata ja sitten mitata ja sitten aina säädellä sitä kohtaa mistä hoonaa. Eli nyt sieltä pytyy alaosasta mun pitää hoonata enemmän. Tämäkin on aivan järjetön nysvääminen. Nuoruus menee tähänkin muun muassa. Mutta mitäpäs tää ei mopovirityksen eteen tekisi. No niin, nyt mä oon joku 20 minuuttia hoonannut tätä. Ja aika hiasta tämä on. Nyt se on suurentunut vasta jonkun 5 sotkua. Nyt se alkaa olla siinä männän koossa. Mutta nyt mä onnistuin oikaisemaan se. Nyt se on täältä alhaaltakin samaan kokoon. Ainakin näyttäisi olevan. Tuo on oikeasti melko hankala. Tässä saa olla aivan mestarin tatsi, jos haluaa se ihan tasaiseksi joka kohdasta. No niin, nyt siinä on noin 5 sotkua välystä. Ja sitten tietenkin pitäisi katsoa, että onko soikia. Ja se on ehkä noin 100% verran soikia. En tiedä miten tuo soikeuden saisi pois. Mä yritin välillä käännellä sitä, että ei sitä kokonaan saa pois. Ja nyt otetaan tää hiekkapaperi pois. Tää toimi niin hyvin, että ei mun tarvinnutkaan vaihtaa niihin karkeisiin kiviin. Nyt mulla on tässä valmiiksi nämä hienot kivet, niin nyt vaan vejetään se viimeinen 100% näillä hienoilla kivillä. No niin, nyt tää voisi olla aika jees. Nyt on niinku 6/100 isompi mitä se mäntä. Ehkä mä kokeilen tuolla 6. Viimeksi kun mulla oli siinä 6 sotkoa, niin se leikkasi kiinni. Mutta silloin mä olin tyhmä ja mä käytin sitä laihalla ja sitten siinä oli liian pieni jäähyti. Tai melkein tukossa ollut jäähyti. Ei oo edes yhtään soikia tästä ylhäältä enää. Ja alhaalta se on satku isompi. Mutta se ei haittaa yhtään mitään. Tää ei oo tosiaankaan tarkka tää moottori tästä männän välyksestä.
Mä joskus luulin, että se on huipputärkeä juttu, mutta sitten mä huomasin, että ei se oo. Kunhan se ei ole liian pieni. Siinä kestää olla välystä vaikka se 10 sadasosaa ja ei sitä juuri huomaa tehoansa. Se on vaan se männänrengas, mikä pitää olla aivan täydellinen. No niin, sylinterit olisi nyt hoonattu. Ja nyt minulla onkin yllätys. Elikkä mä tilasin CNC-koneistuspalvelusta tämmösiä palotiloja. Elikkä siis sylinterin kansi. Ja nyt tässä on semmonen ero siihen vanhaan kanteen, että tuossa on tommonen olake. Se uppuaa 3 milliä tänne sylinteriin. Niin sen pitäisi parantaa sitä tiivistystä ja sitten se on helpompi keskittää. Siinä vanhassa kannassa oli aina kysymysmerkki, että tuleeko se ihan keskelle. Koska siinäkin oli semmonen tosi pieni olake, semmonen 0,5 millin olake. Ja huonolla turilla se saattoi niin lytistyä tuohon, että se ei uponnut sinne. Niin mä en voinut nyt käyttää sitä vanhaa kantaa tässä. Ja en kerro mistä mä tilasin, kun en anna ilmasta mainosta, mutta niitä löytyy niitä koneistuspalveluja. Ja näille tuli hinta niin 75 € kappale. Tupemasseilla tietysti. Kiitos kuuluu katsojille. Mutta nyt säästetään aika paljon työaikaa. Ja laatuhan noissa on aivan uskomattoman hyvä. 6061 alumiinia. Ja tää on tietysti paljon lujempaa ja tiiviimpää mitä semmonen valualumiini. Jos vallaa itse tämän kannen, niin siinä on aika iso riski, että siihen tulee joku vuoto. Tässä ei varmasti ole mitään vuotoja. Ja nyt tämmönen yksi kansi käy ristiin näihin kaikkiin. Mutta mä tilasin 3 sen takia, että mä teen 3 erilaista palotilaa. Mun pitää vielä itse sorrota tämän oikean muotoiseksi. Nyt tää on niin liian pieni. Niin mä kokkelen eri puristussuhdetta. Mä kokkelen tehdä yhden samanlaisen, missä on samat puristukset kuin siinä vanhassa. Ja sitten yhden semmosen, missä on aika kovat, joku 16 suhde yhteen. Ja sitten mä ajattelin kokeilla semmoista, missä on tosi matala, niin kuin joku 10 suhde yhteen. Koska sillä Kuruformilla on semmonenkin viisaus, että sekin on se Overmarsin keksintö, että jos on tosi matala puristussuhde, niin silloin siinä jää tosi paljon sen palotapahtuman energiaa sille putkelle. Niin silloin sen putken pitäisi toimia entistäkin tehokkaammin. Ja se väittää, että se toimii tosi hyvin se juttu. Mutta väitöksiä on kyllä nähty ennenkin. Ei vaikuta.
No niin, pari viikkoa on taas kulunut ja homma edistyy hitaasti, mutta hitaasti. Eli nyt mulla on tässä paikallaan tämmönen matalempi mäntä. Eli jos nämä männät laittaa tällainen nämä tapit vierekkäin, niin tuo laki on niin 4 milliä matalemmalla. Ja sitten mä oon ohentanut tätä sovitelevyä kanssa sen 4 milliä. Niin nyt mä asennan tämän vanahan pytyy vielä ja sitten mitataan tuo kampikammion puristussuhe ja katsotaan, että onko se nyt lähellä sitä 1,3. Ja sitten tehdään vielä viimeinen koe tällä vanhalla pytyllä. Kyllä siellä foorumilla ollaan kovasti sitä mieltä, että sen pitäisi vaikuttaa. Mutta kylläpä mä taas vähän veikkaan, että eipä se mitään vaikuta. Tai jos vaikuttaa, niin se vaikutus on ihan surkean pieni. Ja nyt kun mä oon ohentanut tätä sovitelevyä, niin nyt täällä on entistä isommat portaat näissä huuhtelulähtöissä. Tässä on niin oikein semmonen oppikirja esimerkki, että teräviä kulumia ja isot portaat tuolla perinteisillä viilausoppeilla nämä pitäisi välittömästi ottaa ja viilata. Mutta mä oon edelleen vähän sitä mieltä, että luultavasti nämä ei vaikuta paljonkaan, koska ensinnäkin tämä epoksin vaikutuskin oli hyvin pieni, jos ollenkaan. Kun mä pienensin näitä lähtöjä puoleen. Ja jossain kohti mä kokeilin semmosia muovitulppia, mitkä tukki näitä kanavia, niin siinäkään ei aluksi ollut mitään vaikutusta, vaikka tukki melkein kokonaan tämä yhden kanava. Mutta tuo rappu on kyllä niin iso, että jopa minulla alkaa olla vaikeuksia sanoa, että tuo ei vaikuta. Mutta sitä suuremmalla syyllä niin se on mielenkiintoisempi testi sitten myöhemmin. Kun mä kyllä kokeilen avartaa nämä, niin nähdään, että onko sillä mitään vaikutusta. No niin, nyt sylinteri on kiinni ja nyt mitataan tuo kampikammion tilavuus. Mulla on tässä polttoöljyä, jossa on näköjään moottoriöljyä seassa. Ja laitetaan rasvaa tänne mannan päälle, että se ei vuoja ohi sitten mannasta. Ja sitten laitetaan se manta tuohon yläkolokohtaan. Voi ei sitä vuotaa. Vuotaa pakoaukosta pihalle. Hoho, no laitetaan moottoriöljyä. Tätä ei varmastikaan tykkää tää moottori tästä, kun tämä on otettu dieseliautosta, niin mä nyt tukehdotan tämän 4-tahtimoottoriöljyyn, niin kyllä sillä on varmasti pahoja vaikutuksia. Hirveä pyhä ehäväistys laittaa 4-tahtimoottoriöljyä 2 tahtia. Niin juu, ja tää on totta kai jäteöljyä. Ei missään nimessä uutta. Toivottavasti kaikki ilmat tuli pois. Olisiko se siinä? No niin, hyvät ihmiset. Nyt meillä on pieni kampikammio. Eli jos mä nyt oikein muistan tuon läpään tilavuuden, niin nyt se on vaan 188 millilitraa tuo kampikammio. Ja se oli ennen muistaakseni melkein 300. Nyt kyllä ihmetyttää, voiko tuo olla oikein. Se vaikutti noin paljon se matalempi mäntä. Kyllä mä sen aika tarkkaan mittasin, kyllä tuon täytyy olla oikein. Eli nyt KKPS eli kampikammion puristussuhe, niin se on nyt 1,35. Eli nyt tähän sen pitäisi olla ihan reilusti. Nyt se on enemmän kuin se 1,3. Eli nyt jos sillä on jotakin vaikutusta, niin nyt se kyllä täytyy näkyy. Nyt on kyllä aika kiinnostavaa. Periaatteessa se isompi puristussuhe, niin sen pitäisi pystyä nyt aukaisemaan nämä läpäät isommalla. Nyt on kyllä taas jälleen kerran semmonen tunne, että
Täytyyhän tämä vaikuttaa. Mutta katsotaan. Sitten pääsee taas naurut, jos ei se autakaan. No niin, nyt eri kasassa on taas kasattu. Ja nyt täällä on tää vanha pytty paikallaan ainakin toistaiseksi viimeistä kertaa. Ja nyt siellä on siis se matalempi mäntä. Ja siinä on nyt se kampikammion puristus on 1,35. Eli nyt kokeillaan. Nyt on vihoin viimeinen testi tuolle kampikammion puristukselle, että vaikuttaako se mitään. Ja veikkaanpa, että no se voi vähän vaikuttaa, mutta enintään 0,3. Jos viimeksi oli 13,2 paras, niin nyt tässä on 13,5. No onhan se sekin jotakin. Mutta totta kai näissä moottorissa pitää olla aina dramatiikkaa, että siellä on aina joku paikka, mikä kuumottaa, että se hajuaa. Ja niin se on tälläkin kertaa. Eli nyt kun mä oon siirtänyt sen männänrenkaan katkoskohan siihen takahuhtelun keskelle, se pitää olla siinä niissä uusissa sylintereissä, kun sillä ei ole mitään muuta paikkaa. Ja sen pitäisi kyllä kestää siinä, koska se on sen verran kapea se takahuhtelu. Mutta kuinka ollakaan, niin tässä vanhassa pytyssä se ei ole kapea. Tässä se on huomattavan leviä se takahuhtelu. Niin tässä saattaa olla nyt riski, että se männänrengas hajuaa sen takia. Ja mulla on kerran aiemminkin ollut siinä keskellä se katkoskohta tässä pytyssä. Ja se kesti kyllä melko kauan ajua, mutta se sitten lopulta hajosi sillä, että siitä männänrenkaasta katkesi ne päät. Mutta siinäkin oli semmoinen epäselvä, että silloin mä testailin sytytysennakkoa ja mä olin justiinsa laittanut se hirveän aikaiselle se ennakko. Ja sitten mä en ollut viilannut sitä katkosvälystä yhtään. Siinä saattoi olla liian tiukka se katkosvälys. Niin mä vähän luulen, että se oikeasti hajosi sen takia. Eli se ei meinaa nyt mitään muuta kuin, että mä uskon, että kyllä se kestää jonkun aikaa ainakin. Kyllä se kestää. Ollaan toiveikkaita. Voi voi. Jotakin se vaikutti, mutta vaikutus ei ollut hyvä. Liekko hajosi se männänrengas samaan tien. Kone on ihan jumissa. Joo, tämmöstä tämä on. Seuraavassa videossa ihmetellään mitä kävi ja yritetään saada se kampikammiotestin tulos. Ja uusia sylintereitä ei ole vielä käynnistetty, mutta todennäköisesti seuraavaan videoon tulee se. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.